Vuonna 1825 pyöveli Lauri Jauhiainen katkaisi kirveellä pieksämäkeläisen rengin Tahvo Putkosen kaulan. Putkosen oikeus oli tuominut kuolemaan murhasta. Kyseinen mestaus oli viimeinen Suomessa rauhanajan lakien mukaan tuomittu kuolemanrangaistus. Myös kuolemanrangaistusten täytäntöönpanijat eli pyövelit katosivat 1800-luvun puolivälin tienoilla, kun vanhat pyövelit luopuivat viroistaan tai kuolivat kesken virkakautensa. Koska kuolemaan tuomioita ei vuoden 1826 jälkeen pantu täytäntöön, ei uusille pyöveleille ollut enää tarvetta. Näin katosi ammatti, jonka harjoittajia oli nykyisen Suomen alueella ollut ainakin 400 vuoden ajan. Pyövelin ammatti alkoi kehittyä Ruotsissa 1400-luvun kuluessa, jolloin kuninkaan keskitetty valta kasvoi ja alkoi ylettyä valtakunnan syrjäisimpinkin kolkkiin. Keskiajalla oikeutta oli jaettu paikallisesti ja riitoja sovittu maaseudulla sukujen kesken. Kaupungeissa raadit olivat jakaneet tuomioita. Uudelle ajalle tultaessa kruunun virkamiehet ottivat valtakunnan asioita valvontaan ja yhtenäiset Ruotsin lait ulotettiin koko maahan. Kihlakunnat velvoitettiin palkkaamaan pyöveleitä kruunun virkamiehiksi ja näin syntyi pyövelien ammattikunta. Pyöveleiden tehtävänä oli laittaa Ruotsin valtakunnan lain ankarin tuomio voimaan oikeuden päätöksen mukaisesti. Keskiajan jälkeen Ruotsissa ei muutamia poikkeustapauksia lukuun ottamatta kuolemaan tuomittuja kidutettu hengiltä. Tarpeettoman ja pitkitetyn tuskan tuottaminen ei ollut itse tarkoitus, vaan tuomio pantiin täytäntöön joko mestaamalla tai hirttämällä. Joskus oikeus saattoi tuomita kovennetun mestauksen, jolloin tuomittua saatettiin ennen mestausta ruoskia tai niveliä murskata. Nämäkin toimenpiteet suoritti pyöveli ennen kaulan katkaisemista. Roviolla polttamista käytettiin lapsenmurhaiden naisten ja eläimiin sekatuneiden miesten osalta, mutta roviolle tuomittu vietiin vasta mestaamisen jälkeen. Toisin sanoen, ainoastaan ruumis poltettiin, eikä ketään keskiajan jälkeen poltettu Ruotsissa normaalioloissa elävältä. Pyövelin työvälineinä olivat miekka ja kirves. Valtaosa teloituksesta suoritettiin varta vasten valmistetuilla teloituskirveillä. Miekkaa käytettiin ani harvoin ja teloituksen onnistuminen suunnitelmien mukaan kirveen kanssa oli miekkaa helpompaa. Miakan ajateltiin olevan kunniallisempi teloitusväline ja varakkaammat kuolemaan tuomitut saattoivat pyytää mestausta miakalla. Kirves liitettiin mielikuvissa eläinten ruhojen paloittelemisen ja muuhun likaiseksi katsottuun toimintaan. Mihinkään punaiseen kaapuun ja naamaan peittävään huppuun eivät pyövelit pukeutuneet Ruotsissa, mutta lähteiden perusteella jokin punainen vaatekappale pyöveleillä oli päällään teloituksen aikana. Teloitusvälineet ja työvaatteet kustannettiin kruunun varoista. Pyöveleiden vaatteet ovat ajan saatossa kadonneet, mutta joitakin teloituskirveitä on säästynyt ja siirretty museoihin näytille. Pyöveleille oli osoitettu myös muita tehtäviä, kuten kaduilla lojuvien rottien ja kulkukoirien raatojen hävittäminen. Myös hirtettyjen ihmisten ruumiiden hävittäminen oli pyöveleiden tehtävä. Monesti pyöveleillä oli oppipoika, josta sitten myöhemmin tuli varsinainen pyöveli. Pyövelin apumies oli 1600-luvun ammattihierarkiassa melko viimeisenä ja monesti pyöveli itse delegoi likaisemmat työt apumiehelle, pyövelin itse hoitaen vain kaulan katkaisun kirveellä. Pyövelit tai heidän delegoimansa apumiehet joutuivat myös hakemaan itsemurhan tehneiden ihmisten ruumiit. 1600- ja 1700-luvuilla itsemurhan tehneitä ei kirkon mukaan saanut haudata kirkkomaahan, vaan ruumit vietiin syrjäisiin saariin tai haudattiin hautausmaan aitojen ulkopuolelle. Yksi tunnetuimmista ruumissaarista on Turun edustalla sijaitseva Omenainen, jonne itsemurhan tehneet ja lapsenmurhasta tuomitut ja mestatut lopulta haudattiin tai yksinkertaisesti jätettiin ilman hautausta mätänemään. Pyöveleiksi ei varsinaisesti ollut tunkua 1600-luvulla, sillä monesti ihmiset karttoivat kuolleiden kanssa tekemisissä ollutta virkamiestä. Pyöveliksi saattoi kuitenkin päättyä paria tietä. 1600-luvulla oli niin sanottuja armahduspyöveleitä, jotka olivat alun perin kuolemaan tuomittuja rikollisia. Näille rikollisille oikeus antoi mahdollisuuden sovittaa rikoksensa alkamalla pyöveliksi.
Kuolemaan tuomitun tuskin tarvitsi 2 kertaa miettiä, kummalle puolelle kirvestä hän halusi. Toiseksi oli myös perintöpyöveleitä, eli pyöveleitä, jotka perivät ammattinsa isältään, veljeltään tai muulta sukulaiseltaan. Ruotsin pyöveleillä olikin monesti sukuyhteyksiä toistensa kanssa. Ehkäpä tämän pelätyn ja kartetun ammatin edustajat ja heidän sukunsa tulivat keskenään hyvin toimeen ja muodostivat siten jonkinlaisen sosiaalisen verkoston. Ruotsiin siirtyi myös Saksasta ammattipyöveleitä, jotka olivat useammassa sukupolvessa olleet pyöveleitä. Pyöveleiden uran pituus vaihteli suuresti. Tunnetaan pyöveleitä, jotka toimivat ammatissaan yli 40 vuotta, ja jotkut eivät kestäneet tässä makaberissa ammatissa edes vuottakaan. Muut ihmiset välttelevät pyöveliä ja hänen perhettään. Pyöveliä pidettiin eräänlaisena kummajaisena, jota oli pakko sietää. Olihan hän kuitenkin kruunun virkamies. Pyövelin lasten oli vaikea edetä moniin ammatteihin tai löytää puolisoa, koska koko pyövelin perheen katsottiin olevan kuoleman kanssa tekemisissä ollutta ja pahan saastuttamaa. Pyöveli perheineen kuului sosiaalisen verkoston osalta yhteiskunnan alimpaan kerrokseen. Pyöveliperheen lähipiiriin kuului kaupunkien köyhällistöä, irtolaisia, pikkurikollisia ja muita matalan statuksen ihmisiä, jotka eivät vältelleet pyöveliä. Monesti pyöveliperheineen asui kaupungin laidalla muiden alempien sosiaaliluokkien kuuluvien ihmisten kanssa. Maaseudulla pyövelit saattoivat asustaa mökeissään ja viljellä maata, kuten kuka tahansa pienviljelijä. Saattoipa pyöveli myös vaurastua ja nousta jopa tilalliseksi. Kuten kaupungeissa, myös maaseudulla pyöveliä ja hänen perhettään vältettiin ainakin varakkaamman väestön osalta. Taikauskoiset ihmiset uskoivat pyöveleiden osaavan noita konsteja ja yön pimeinä tunteina pyövelin mökkiin saatettiin mennä ostamaan taikakaluja tai hakemaan loitsuja. Pyövelin noita palveluita oli ostettava yöaikaan, jotta kukaan ei näkisi kunniallisen ihmisen astumista pyövelin mökkiin. Ihmisten mielestä pyöveli liikkui elämän ja kuoleman rajalla, joten joitakin yliluonnollisia kykyjä hänen oli osattava. Vaikka pyöveli kuuluikin sosiaalisen verkoston kautta yhteiskunnan alimpaan kerrokseen, ei pyöveli kuitenkaan ollut köyhä. Pyöveli sai kohtuullisen palkan kruunun varoista ja oli palkkansa puolesta varakkaampi kuin esimerkiksi renki tai sotilas. Rahapalkan lisäksi pyöveleille kustannettiin polttopuita, asunto ja saipa hän myös matkakorvausta teloituspaikalle matkustaessaan. 1700-luvulla kruunu ja itse Ruotsin kuningas pyrkivät parantamaan pyövelin sosiaalista asemaa ja hiljalleen pyövelit pääsivät etenemään yhteiskunnassa kummajaisten asemasta kohti kunniallisen ihmisen asemaa. Pyöveleiksi ei enää ajauduttu rangaistukseksi, vaan ammatti alkoi näyttäytymään kunniallisemmalta. 1700-luvun puolivälin jälkeen pyövelin suorittamat teloitukset vähenivät myös melkoisesti, sillä valistusajattelun mukaisesti entistä harvemmasta rikoksesta tuomittiin Ruotsissa kuolemaan. Mestauksia, varsinkin murhista tuomittuja, pantiin kuitenkin toimeen aina vuoteen 1826 asti, jolloin Venäjän tsaari eli Suomen suuri ruhtinas asetuksellaan kielsi rauhanajan lakien mukaiset kuolemantuomiot.